Tälle vuodelle tämä on ollut oikein tosi ollut kiva ja olet ollut tässä ollut mukana tässä yhteistyössä ja kun mä ja Tampereen päivä, mulla on syntypäivä, tää on kunnia ja täältä on 60 vuotta, täältä on syntypäivä juhla. Eli minä haluan kiittää tästä kaikesta, mitä me ollaan saatu aikaa tämän vuoden aikana. Ollaan saatu paljon aikaa ja kiva, niin Pertti haluaa kiittää teistä kaikesta hyvästä ja muistakaa hyvällä lämmöllä ja rakkaudella. Ja älkää unohtako Pertti Kurkka ollenkaan, että tuolla myydään noita Pertti Kurkkaa toi Kovaska juttu DVD-video ja sitten siellä on toi letskukytkentä ja levy myydään ja kasetti ja kaikkea hauskaa ja kiva. Eli tehkää hyvää työtä, voitte ostaa sieltä niitä letskukytkentälevyjä ja kaikenlaisia kivoja tavaroita. Se on sellainen single-levy, kun Pertti käyttää kondomia, sellainen sinkkulevy. Löytyy tuolta noin perältä ja voitte käyttää hyväksi kaikkea kivaa. Hyvää hienoa jatkoa teille kaikille. Sitten vielä toinen juttu, että minä kiitän tätä vuotta ja tänä vuonna Pehtiä eläkeen, kun se täyttää 60 vuotta ja te olette aina olleet mun Facebook-kavereita ja se on kiva kun te tulitte kuuntelee ja minä kiitän tätä Erhaa, että tätä näin siväläisen poikaa, se on ollut meidän karaoke-illassa, mutta siinä oli disko ja toinen juttu. Ja seuraava keikka on Joensuussa ja sitten viimeinen on Ontoroksissa. Ja muistakaa ostaa paitoja ja muistakaa ostaa levyjä ja muistakaa tuoda meidän nimereitä ja me ollaan valmiina kirjoittaa teille nimereitä. Ja toinen juttu on tästä Euroviisuista, että tällä ei tullut aina mun pitää sen takia kun Teukas sanoi, että viimeisenä keikana tulee aina mun pita ja sitten tulee Kallio. Ja toinen juttu, mä kiitän kaveria, tätä semäläispoikaa, tätä miestä. Minä tunnen sen sieltä karaoke-illasta, mutta siinä ei ollut karaokea, mutta siinä oli vaan pelkästään disko. Ja toinen juttu, te olette hyviä punkkareita! Neljäs juttu.
viisottuu aina kun pitää. Ja toinen juttu, viimeinen asia, sitten Vaikka pitää. että muistakaa tuoda nappoja, minkä me kirjoitamme teille nimereitä. Euroviisut ei tuu aina vaikka pitäisikin tulla.